kannattakaa ihmeessä näitä tuntia. Siis jos tuolla iällä siellä seuraavat joukkueet, enkelit vastaan cowboy-ryhmä. Ja näistä neljästä kaksi nopeinta joukkuetta menee finaaliin. Kisa tulee olemaan äärettömän tiukka. Nyt näyttää sille, että enkelit huomalla viihdelleet. Dallas jää edelle. Sami! Vauhtia! Ja hetken kuluttua minä ankkurit ovat matkalla. Siihen perään Dallasin joukkueen ankkurit matkalle. Ja sitten kohta tiedetään, mitkä kaksi joukkuetta tällä kertaa menevät finaaliin. Eli kaksi nopeinta joukkuetta ovat ansainneet finaalipaikan näistä neljästä hienosta ryhmästä. Ja näin Nina Menkylit maalissa ja Team Dallas maalissa noin. Nyt hetken aikaa odotellaan, saadaan tulokset ja katsotaan mitkä voittoon. Vai tyydyttääkö hopeja kuten Suomen jääkiekkomaan joukkuetta? Kyllä on hiljaisia joukkueita, ei. Ei ole ollenkaan niinku leijonat. Se vaan puhisee siinä tuo lähtiä. Mutta lähettäjä, ei muuta kuin pistää homma käyntiin. Ja nyt viimeistään yleisöltä toivotaan suunnatonta määrää aplodeja. Olkaa hyvä. Ja näyttää sille, että kyllä enkelit pistävät kiivet juhliin itsensä tällä hetkellä ainakin
kärkkisijoille sukelta ja tulee kyllä hyvää vauhtia perässä, mutta kyllä henkilöiden meno on mahtavaa tällä hetkellä. Vähän lisähappeja sieltä sukelta ja puolta kohtaan ja pistää vauhtia masinaan. Minäpä lähtee kolmas osuus liikkeelle, samoin sukeltaista kolmas osuus liikkeelle. Ja hetken tultua ankkurit ovat matkalla niin Minan henkilöltä kuin myös sukeltajilta. Yksi osuus vielä näin aplodien myötävänä, mut viimeistään yleisö taputtaa, puhuttaa, antaa hirvittävät kannustukset. Jos tämä ei ansaitse kannustusta, ei yhtään mitään. Sieltä saapuu ilmeisestikin voittajajoukkue Minan enkelit ja sukeltajat tulee siellä hyvää kakkosena ja maalissa nyt. Näin! Vai ei saatu tämän vanhinkin torkkarijuoksua? Onnellisesti yksi sukellus oli matkalla, mutta se kuului rekvisiittaan. Se oli treenattu homma. Ja ihan hetken kuluttua palkintojen jako, joten älkää nyt vielä karatko mihinkään. No voitte tulla tähän lavan eteen antamaan vielä viimeiset aplodit joukkueille ja vaikka ottamaan voittajista ja miksei myös toiseksi tulleista tai kolmanneksi tulleista valokuvia. Voitte ottaa fanikumfia, selkiötä voitte ottaa tai pyytää vaikka nimmareita näitä hienoita urheilijoita. On saatu tähän virallinen aika. Nyt nähdään jotain hauskaa, hyödyttää kevota tänne lavalle. Tämä on nimittäin uskomaton tehtävä normaalille ihmisillekin. Saatikaan sitten miehet sukkahousuissanne. Siinä kohta nimittäin kaukekkaa. Varataan nyt kuminauha katkeen, niin tulee sinne. No niin. Tulkaas tänne ihan reilusti, kun minä voin väistyä. Te olette tähtiä. Vielä. Mistä mä tämän uskomattoman ryhmän on kasannut? Meillä on uskomaton ryhmä töissä. Te olette tottunut autolla ajamaan, mutta miten te näin kovaa juoksitte? Harjoitellaan kaikki illat. Eli siinä vaiheessa, jos auto loppuu kesken ja asiakas pitää hakea, niin juoksitte hakemaan? Juu, ja potkuu kelkalla ja milloin polkupyörällä. Mikä väline tarvitaan? Näin. Siinä on kyllä... No on tissiä, mutta on kyllä paljon muutakin. Sinä sanoit sen. Miten se tissiä? Anteeksi, sulle kuuluu? Kiitos. Hei, moi. No niin, riittää. Kiitos. Seuraava. Sitä samaa. Sitä samaa. Miehet, sinkö kasvaa? Ja anteeksi, naiset. Se on ihana, kun kotiasiata kunnossa ja urheilu on mukavaa. Älä hankkaa rintamusta minun kättäni vastaan. Tulee pahoja ajatuksia. No, se on sitä asiaa erikseen. Sitä pitää katsoa sitä myöhemmin. Hieno juttu. Tämä loistava joukkue. Tärkeä joukkunta. On sanat ylivoimainen voittaja, mutta ehdota voittaja. Ja palkinnot tulevat tässä. Fressin lahjakortit, niin ei pääse kunto niin sanotusti laskemaan. Nyt kaikki halukkaat ottamaan kuvia eilen loistavasta ryhmästä. Onnittelut vielä tälle upealle ryhmälle. Siellä upea kuva, jos saat on paikalle, ottakaa kuvia, voitte ottaa selkeitä myöhemmin sitten, jos haluatte heidän kanssaan. Näin sinä taas amarit paukkuuko. Mutta sehän kuuluu asiaan. Kiitoksia! Todella hieno suoritus. Ja seuraavana vuorossa parhaiten pukeutunut joukkue. Siinä valittiin yksi ryhmä. Se oli vaikea tehtävä, mutta siinä käytiin kaikkia
kaikkia asioita läpi me käytiin. Eleet, ilmeet, liikkuminen, liikkumattomuus, kuulut, kaikki. Ja tuomaristo, tämä tuomaristo on valinnut tähän hienoon titteliin yhden joukkoon. Ja katson, että onko ne täällä. Onko niin vanhat ihmiset enää jaksanut olla hereillä? Viini! Viini tekee kauniiksi. Viini se on, maista viini se on. Kolmas vuosi peräkkäin kuin tää. Nyt katsotaan, kyllä se jalka nousee vanhemmalla ihmistäkin. Hyvä. Joku voi vähän sieltä pekätä takaa, ettei kaadu. Onnea. No nyt, nyt sinne urheilutermiin. Miltä nyt tuntuu? Äiti. Minäkö? Äsken sanoit isäksi. Isä. No. Jumalle männäin. Mites tämä avomielinen tyttö? Avomielinen tyttö siellä pitää Taimista huolta ja männöi Juvalle Taimin tenoille vaan, että Taimi, älä mene nyt iskemään sitä, se on varattu. Taimi on pikkusen miehen kippeen, mutta ei se haettu mitään. Tulee vaan Taimi tänne. Mutta Mikkokin on avomielinen. No se on hyvä. Kyllä Mikolle sitten voi mennä sinne noin. Hyvä, Taimi elää tällä loppuvuuden. No niin, ja tää. Mitenkäs se juoksut sun? No ihan hyvin, mutta en minä sitä sylviä vielä ole löytänyt. Minä 5 aikaa aamulla jo kävin lypsyllä ja johan se 12 tuntia meni ajat sitten. Ruik, ruik! Tämäkö syntyi juoksun aikana? Kyllä, kyllä. Ja tää on tarkoitus antaa sen, joka on hyvin syönyt. Tästä tulee hyvä ruokalla. Kiitoksia, kiitoksia. Tässä siis... Kiitos, näin. Näin, annetaan tälle ryhmälle vielä yhdet pienet aplodit. Eikä ihan pieniäkään, ihan saa reilut antaa kyllä. On mitään niin mahtavaa suoritus. Ja kuten kerroin tuossa aiemmin ja he kertoivat sitä, niin minulle Esedun opiskelijat ovat hoitaneet heidän maskeerauksen. Eli siellä tehdään kyllä hienoa työtä. Todella hienoa työtä. En tiedä, onko itse maskeeraaja paikalla tai maskeeraajat, mutta jos on, niin olisi hieno nähdä kyllä. Anneli on vääntänyt itselleen raamuja. Vankkuna ostettu ja vieläkin päässä. Kiitoksia! Loistava ryhmä! Ja vielä siellä jotain taitaa olla sitten. Arvotaan. Arvotaan. Otetaan tuo Mikko puolueettona arvon nostajana. Ja Sami Henriksen lahjakortti 40.